V15 junnujen väliturnaus käynnissä Jyväskylässä. Jouni Huuttanen, Pasa voitti tuossa äsken kampparit. Kerro hieman pelistä. No peli oli pikkasen jäykkää tuossa alussa. Että pientä hakemista tietystä syystä, mitä Imatralla on ollut tänä talvena. Mutta kyllä se lähti luistamaan siitä. Kun... Teillä on hyviä yksilöitä kuitenkin siinä, hyviä tyttöjä mukana. No ne on meidän selkärankaa. Antaa pientä, pojille sellaista pientä lisää potkua siihen peliin, kun tytöt täyttää vähän mallia. Hyvä, kiitoksia. Esa Kohvakka, kertooko tuo tulos nyt kamppareiden tilanteen juuri tällä hetkellä? No ehkä se kertoo enemmän tuosta Pasan joukkueen hyvyydestä tällä hetkellä. Meillä on nuori joukkue ja vielä aika alkutaipaleella olla, että perusasioissa on vielä aika paljon tekemistä. Niitä opetellaan ja jokainen tästä tapahtumista aina opettaa uusia asioita pojille. Hyvä. Mitä odotat tältä viikonlopulta noin muuten? No tämähän on hieno tapahtuma. Pojat tapaa näitä omia kavereita, hyvin tutustunut jo muiden joukkueiden pelaajiin. Ja huomenna on ehkä meidän päivä, että kohdataan näitä meidän tasoisia joukkueita enemmän. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.